Saimme tiedon Alicanten kunnan tarhalla asuvasta vanhasta pakista ja päätimme ajaa katsomaan, mikä tämän vanhuksen tilanne on. Kun näimme muiden koirien kiusaavan pakia, päätimme ottaa sen mukaamme saman tien. Pakin kehosta löytyikin useita puremajälkiä. Pakin on perhe jättänyt muuton takia tarhalle yli 2 vuotta sitten. Tarhan eläinlääkäri tutki pikkuisen nopeasti. Pakilla todettiin lämpöä ja koska punkkeja on iholla valtaisa määrä, lääkäri arveli, että pakilla saattaa olla Ehrlichia. Se selviää maanantaina, kun menemme klinikalle verikokeisiin. Hampaista suurin osa on mädäntyneitä ja sillä on ripulia sekä yskää. Haluamme tehdä kaikkemme tämän vanhuksen auttamiseksi. Olen mukana Pakin elämässä ja luen lisää Koirien turvakodin kotisivuilta.